Hei Bodei, päätin sen postauksen, koska olin pahis ja avasin äitin tulevat joululahjat jo nyt. Joo, mä ajattelin tässä samalla niin kertoa, mitä mä sain. Ihan paras lahja ikinä on tää kahvikone. Ah, rakkaus. Ja sitten näitä kahvi... Näitä lukuyhtiä siihen. On. Se siis toi Nescafe Endorci Kutsugustan kahvinkeikin. Tai kahvikone. Saa sinne vaakaat ja kaikkea tällaista. Joo. Ja sitten, mitäs muuta mä sain? Mä sain. Tässä on tällaista lakanasetti. Muumi. Ihanat. Ihan päällist lomamuumi. Ja mä sain mun mieltä lahjakortin. Se käy niin kuin näihin kaikki prismoihin ja sokokseen ja minnekään muualle se kävi. S-Marketti, Rosso, Alepa, Amarillo, kaikki täällä. Sitten tuli muumin sisustuspallo. Ihana, no muumitalon kuva ja mä voin laittaa vaikka kynttilän sisällä, sit suklaata siellä sisällä. Nom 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 nom. Sitten tuli suklaata ja 2 leffalippua. Pääsin jonkun kanssa leffaan, kun jonkun keksis vaan kenen kanssa menee. Niin, sit siellä tuli vielä tollanen suklaakonvehtirasio. Se on tuolla. Pantri suklaata. Nami nami. Nyt mä jatkan katselemaan telkkaria. Sieltä tulee jotain, en edes tiedä mitä, mutta ei se mitään. Ja tän oikeesti mä kuuntelen musiikkia, enkä kattelee telkkaria, mutta... Tää oli tällainen. Hei hei, hyvää joulua!